Huomenta. Kattokaa oikeesti tätä ilmaa. Tai nythän se ihan hyvä ilma, mutta lunta. Lunta, eikö? Meillä on tänään molemmilla vapaa päivä. Torstai ja vapaa. Vähän siistiä. Kello on nyt jotain 8 ja just herättiin ja nyt aamupalaa nassuu. I'm so sorry. How does this happen? How did he survive 4 years of hell up in there? Just to come back home and die where he's supposed to be dead. Used as a heist are essentially untraceable. They're Chad's firework. Immunity is most likely. Available in most any fireworks stand outside the city if you flash a little cash. Which brings us to our next potential dead end, the strobe ball. I'd say he put a star roll. Mikä tää ei ole? Mä katsoin, että meillä on just. Mä en enää. Mieti, kun olet miljonääri. Mä otan joka aamu alahtelee ihan sillisti. Niin. Ei tarvis ite viedä roskia. Joku veisi nääkin puolesta. Mulla on kupunkin vetämässä sitä varten. Me tultiin nyt mittaa. Mahtuuko autoon se kirjahylly, DVD-teline, niin kun paketti, niin jos mahtuu, niin me lähdetään hakemaan sitä Ikeasta. Mutta jos ei, niin sit me haetaan varmaan viikonloppuna. Vähän isommalla autolla. Hei, mä pidän mittaa täällä ja... Olisiko se muuten mahtavaa, jos tulisi meidän penkkien välistä vaan pystyy? Niin. Kuinka ei kun niin, onko se sitten kuinka? No, jos ei sillä lailla kokeilla, että kaataa tän, niin sä voit istua kato tuo paikalla. Niin. Anna se mitan pää tänne. Tää on kyllä. No niin. Paljon se paketti on? 205. 205. Niin. Tässä. No mahtuu. Pidäpäs siitä. Nyt saadaan me, kun me tää penkki kaadetaan. Joo, meidän on pakko mennä hakemaan se nyt. Ihan pakko. Voi harmi, kun ei voi venyttää viikonloppu. Mä oon tosi sori. Onks säkin tosi Meillä on sori? Ikean kassi valmiin. Eikö tää tuurikassi? No niin.
Saanko mennä tuuriinkin? Myydäänkö tää? No Tää on se kallis kassi, niin myydään halvemmalla, tonnilla vaan. Niin. Hei. Aika ovella. Niinpä, meiltä sais nyt 2 tunnin laukun tonnilla. Ja se jätin merkin 100 eurolla. Liimaa sitä. En mä jaksa. Vielä. Nyt ruokaa. Ja sit lähetään. Jee. Pistääks mä tän takas? Pitää kokeilla siellä Ikean pihassa. Pistääkö tuosta Että välistä? mahtuuko se? Ei. Koitetaan siellä, että mahtuuko se Kuuntele. sitten. Niin. Kokeillaan, laitetaanko se tuohon väliin vai kaadetaanko vielä toi repsikan penkki. Niin. Onko se tiellä tuossa keskellä? Mä en kyllä oikein tykkää istua takapenkillä. Ministerikyyti. Arvokuljetus. Niin. No arvokas kyyti. No niin. Kallisarvoinen. Kallisarvoinen. 4,95. Mikä 4,9? 4,95 €. Just. Nyt meikataan Making Dollista. Mullahan on taas iho niin kuin huonossa kunnossa, niin kuin kuvasta näkyy. Pitäis varmaan mennä taas lääkäriin. Vai mitä, Pasi? Kuvataan sun pääs. Joo, mun naama. Ei kun pää. Ei saa selvyyttä mitä siellä tapahtuu. Ei kun tässä on oikeesti tulehdus. Pitäis saada Tulehdusarvot ovat koholla. lääkkeet taas. Lääkkeet kohilleen. Akneen. Hymyilyttää. Akneen. Tarvitset Jenni lääkityksen. No niin. Mielialalääkkeitä. Niitäkin välillä tarvis. Välillä. Sun kanssa elää. Välillä. Joo, mut mä jatkan tätä urakkaa ja Pasi alkaa tekemään ruokaa ja sit me pian lähdetään kohti Tamperetta. Nyt lähdettiin vihdoin Tuuriin. Ei kyllä Tuuriin mennä, sori nyt vaan. Ikeaan. Mennään Ikeaan. Upsista keikkaa. Sitä on niin kiva käydä jossain pitkästä aikaa. Me ei nykyään käydä enää missään. Mitä sä kaahaat? Nyt tultiin Ikeaan. Aina saa miehiä odottaa.
tossa tommoset tule semmoista. Ei. Lapsi on terve, kun se leikkii. Hänellä pääsee kätevästi. Nyt mennään hakemaan hylly 1. Eikö se ollut hylly 1 lokero 4? On. Sinne. Mä en naura, jos ei noin mahu seatti. Voi olla oikeesti, mutta ei mahu. Mitä me sitten tehdään? Soitetaan taksia ja viedään sille. Janne. Niin, Janne. No miten taksiin mahtuu? No kyllä Mersuun. Kyllä, semmonen tilataan. Joo. Kaukoviitoon soitetaan, hän on nyt tosi pikainen juttu. Tässä on näitä puutarhakalusta. Ollut tänään näytetä semmoista. Niin, mutta mä vaan näytän. No, mutta vähän vaan monen viedä. Kuten karitsan paistia portviinikastikkeessa ja provençalen perunaiden kera. Kotiin vai Prisma? Ihan sama, voi mennä kotiin. Siis mieti, oikeesti kun tulee kolari. Ahtu nää tänne. Kolari tulee, nyt tästä lähtee 70 kiloa. No niin. Parempi ajella turvallisesti. Lähtee hiukan lujaa. Eikä mitään äkkijarrutuksia. Tykkö mennä? Joo. Mennäänkö me vaan kotiin? Niin sä et halua Prismaa? No ei mulla ole mitään silleen. No siis mennä. Mennään kasaan Vai syömään. Laaruis. Onko sulla pyökiä? Ei. Aita. Joo. Nyt kotiin. Mä heräsin tossa justiin päikkäreiltä. Tai oikeastaan Pasi herätti mut, kun se lähti salille, niin sit se herätti mut siis. Koska se tietää, kuinka mua ärsyttää se, että mä nukun ensinnäkin päikkäreitä. Mä en tiedä. Monet nauttii siitä, mutta mä yritän aina välttää niitä ja sitten joskus vaan ei pysty. Ja sit mä oon aina pahalla tuulella, kun mä herään päikkäreiltä. Että mä en ikinä piristy niissä. Niin se on ärsyttävää. Mutta se joka tapauksessa herätti mut, koska se tietää, että mä oon sit tosi pahalla päällä, jos mä nukun kauhean pitkään ja kello on kuitenkin jo niinku 6, niin hyvä, että vaan herätti, vaikka ärsytti herät. Niin. Se lähti tosiaan itse salille ja mä sitten jäin tänne. Nyt on vähän semmonen fiilis, että kun on saanut itsensä tässä kasattua, niin että pitäisikö itsekin oikeasti mennä lenkille tässä salille. Toisaalta on vaan niin paha olo, kun on nukkunut. En tiedä. Ja ei pitäisi kuvata näin, kun olisi herännyt. Ei ajatus kulje. Jatketaan kohta uudestaan. Nyt on kyllä sellainen juttu, että mä lopetan tämän My Dayn tähän, koska kello on juuri 8 ja mä haluan alkaa katsoa vain elämää. Niin. Ei tapahdu tosiaan enää mitään. Mä alan katsoa sitä ja Pasi tulee varmaan sit kohta salilta ja
sit vielä temppiskit tulee ja sit nukkumaan taas. Mutta tosiaan en mennyt sit mihinkään lenkille enkä salille, kun tässä ilmeni semmonen juttu, että mun pitäisi nyt tiistaina päästä käymään Seinäjoella koululla seminaarissa, niin mä aloin sitten väsää sinne mun esitystä mun opparista, niin siinä se aika sitten menikin ja en oo saanut edes vielä valmiiksi, mutta semmoista. Ja joo, siis mä tajusin senkin, että mullahan on ajanvarauskalenteri töissä niin kuin auki normaalisti, niin sitten soitin työkaverille, että pistää sen kiinni nyt tiistaille sit loppupäiväksi, mutta siellä oli jo aikavarauksia tullut, niin täytyy nyt huomenna sitten töissä katsoa niitä ja yrittää siirtää sitten mitä tarvii. Mutta se on onneksi tiistaina vasta iltapäivästä, kun sinne koululle pitää mennä, mutta mä yritän päästä sinne aikaisemmin, että pääsis niinku ehkä juttelemaan se ohjaajankin kasvotusten, koska mä en ole käynyt siellä niinku pitkän aikaa. Mut joo, ehkä huomenna taas selviää ja ihanaa kun on vappu ja maanantai vapaa ja ehkä tää vielä iloksi muuttuu ja mä valmistun joskus, toivotaan. Valmistun keväällä, lupaan. Mut joo, nyt mä lopetan ja alan katsoa vain elämää, joten jos ei nyt nähdä, niin hyvää vappua kaikille ja moi moi!